Nyt let's go. Paitsi haluaisit joku tehdä mulle intro? Kossu on hyvä nudettaja. Joo, kiitti. Mä eikö jopa anta paljon paremmin. Vittu terve. Joo, mutta Tähän väliin vielä, Kossu. Voitinko mä sen äskeisen pelin oikeasti sokkona vai Joo, en? voit. Tässä on klippi, kun tai tässä on jonkun pari minuutin klippi, kun pelattiin äsken nopea matsi, niin kun Jooniks tuli. Ja Jope voitti, kun se huutaa sen TVlle, kun se HDMI-pyöhä meni pois paikalta. Vittu! Mulla menee hermo tähän TV:seen. Mä oon senkaan tää niinku raivonnut varmaan puoli tuntia. Kato, vanukas. Vanukas? Mikä vanukas? Siinä sulle. Extreme gameplay, vittu. HOMO! TV toimi, mä en näe vittu mitään! En mä näe mitään, mä pelaan vaan jotakin nyökkiä. Vuoro! Toimi! Mitä? Mun vuoro! Se on sun vuoro. Noin, sainko mä jotakin? Sait ykkösen. Jope, mitä väriä? Sininen, en mä vittu tiiä. En mä muista mun kortteja. Ei mä vittu näe mitään, saatana paska toimi! Jope, sulla on uuno. Mitä? Mitä mä tein? Mä kuulen uuno! Sulla on uuno. Vitu paska toimi! Voittaaks Jope tein, vaan sen näki. En mä näe edes mun kortteja! No jos sillä saakeli vihreä kortti. Mitä? Mitä tapahtuu? Sä voitit. Okei, takaisin asiaan. Miten vittu tää mä saan päälle? Sitä. Ei saatana, mä en oikeasti näe mitään, mä en valehtele. Jope on uuno mestari. Mä en näe vieläkään mitään. Okei, no niin, loistavaa. Eiköhän me mennä matsiin. Ai niin, Jope, muuten mä pistin 0-7 päälle. Vittu! mä haluan olla just... Mä vihaan sitä yli kaiken! Mä haluan olla niinku niin sitä. Tää on ihan paska sääntö. Jope, kai sä näet mitään. Joo, nyt tällä hetkellä mä näen vihdoin ja viime. I can see! Maaginen kortti. Arrgh, sorry. Se varmaan nukkuu. Anteeksi korvaraiskauksesta. se... Ei kannattaa huutaa. Onks sulla oikeesti plus 4 on vitun kusipä? Eikö se voi haastaa sen? Challenge! Oh! Ah, yeah! Sillä oli toinenkin nelonen! Vittu mä käytä sitä mun! Keltane! En mä saa tehdä sitä keltaista! Keltane! Kossu keltane! Siinä on uusi keltane, mä oon värisokee vaan. Vittu kys! R-artsi! Jooniksella on punaista. Kaksi punaista. Kossulla on se seiska. Niin. Jope, mitä sulla on? Eli älä vittu tee sitä keltaista. Jope, mitä sulla on? Mulla on vihreä, sininen ja keltainen. Vihreä, sininen. Kerrot sä oikeesti? Miks mä kerron? onks sulla oikeesti? Keltaista. Sori. Vittu! Se kusettaa silloin vittu sininen. Boom! Yes! Come on, man. Piu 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 piu. Oh! Ihana korki. Miten se kossu jumppasi kiinni? No, mä join, niin sit mä äkkiä painoin 3, kun just ehi. Noni. Yeah! Noni. Jooniks on aika hyvät kortit. On. Jooniks mä tein? Hohon. Oh shit, onko... Mä kuulen säkkäyksen! Ei! Se kuus kortti. Just sillä hetkellä mun TV... Voi vittu, nyt se ei ookaan. On, nyt se on. Ha! Kiitti, Jope. Mä tiesin, että noin käy just sillä hetkellä, kun mä näin statisen kortin. Ei mitään. Tää se. Hyvä alku. Miksi mä en näe vittu kunnolla vaan tää paskapätää pätkiä? Miks tää lagaa? Ei tää mulla lagaa. Siis miks mulla niinku näyttää? Mulla näyttää nää kortit. Näyttää, että mä oon humalassa. Okay. Voi paska. No jopa sulla on paras olla hyvät kortit. En mä tiedä mitä mulla on edes. Anteeks mä en kuule mitä, mä oon sokea.
Champai. Anteeksi, mä en kuule mitään, mä olen sokea. Ja sä saat 4 korttia. Nyt sulla on 10 korttia melkein. Jope sun vuoro taas. No kun en minä saatana näe! Hei, nyt mä näen! Hei, Kossu! Sä oot ihana ihminen, joten mä toivon, että sulla on näitä. Merry Christmas! Merry Christmas! Hei, Kossun vuoro meni sinne. Sä oot laittanut mulle monta tuommoista, mä en ikinä saa +2. Hei, tällä kertaa se oli ensimmäisen kerran tarkoitus, muut kerrat se oli vahinko. Niin säkin. Se on 10 korttia, 1. Aha, nättiä. Sillä on sinistä. Kuulotko? Yes. Mä painoon 4. Et paina 4. Ärät se on ihan meeli. No, selvä. Kakkonen. Kakkonen. Otetje! Kakkonen. Kakkonen. Ei ollut kakkonen enää. Hei! Hei. Pärnappi. Mitä? Entä? Hei! Ykkönen on ykkönen. Eikö sillä ole ykkösiä? Joo, mulla Jope, on mikä väri? RHS, älä plussaa mua. Sillä on yksi sininen. Saisiko sitä keltaista, niin mä voisin pommittaa Jooniksen. Kiitos. Mitä sillä oli? Sillä on yksi sininen. Nää molemmat pelit, kun mä oon nähnyt yli puolet pelistä, mä oon hävinnyt. Mut se kerta, kun mä voitin, silloin kun mä en nähnyt edes vittu puolta peliä. No niin, nythän asiaa, nää kortit. Nyt sitä hyvää väliä. Oot sä vittu tosissa? Kaikista vitun väreistä. Kaikista vitun väreistä. Laitetaan vähän. Ei sillä ole mitään väliä, kun se vaan heittää ton. Ei mitään, Jooniks. Jope, perkele! Jope! Jooniks, I got your back! Katsotaanko? Vittu saatana. Yes, kiitos Jope. Kirjoitetaan muistiin, että Jope on pelle. Ei hätää, mä oon syntynyt pellenä. Ei ku. Kato ne. Ihanaa gameplaytä. Me ollaan parhaita pelaajia ikinä! Vai mitä Jooniks? Mä en näe taas mitään, vittu! Tää tulee olemaan ikuinen kysymys niille ihmisille, että mistä mä oon vittuutunut. Sen takia, että mä en näe vai se, että mitä tapahtuu pelissä. Molemmat. Mitä luontoääniä nää on? Pitun R-harpsiin. I'm crawling. Pyskö sen äitiä pelaamaan, kun se ei puhu mitään vai... Joo, se meni nukkumaan mitenkään. Se vaan antaa sen mutsissa silleen, että... Joo, Veno, mä menen nukkuun. Pelas sä näitten kaa. Kuuntele näitä, mitä ne puhuu. Jope vaan huutu. Mä en näe! Olen sokia! Sun äiti on mukava ihminen. Mistä sä sen mä otan kaiken avoimin mielen. Kyllä minä sen luona oon ollut. Hei, kato, spagetti! Spagetti. Hei, kato spagetti. Somebody touch my spagetti. Somebody touch my spagetti! Go home to your house! Somebody touch my spagetti! Kato säkki! But not in a good way. Not in a good way. Onks jollakin muullakin hankaa kuin mulla? Hello. No en mä tiedä, kysy Sannilla. Vois vaan ihan R-Hartsin mieli antaa R-Hartsin voittaa. Siinä R-Hartsin! Hei, R-Harts ja Jooniks. No niin, voittoo! Jes, ei voittanut vielä. Mä voin voittaa tän vielä. Mä voin voittaa 3. putkeen. Ja jit! Jammali, ei. Ota siitä, R-Hartsi. Mä saan vaan kuvitella ton paska niinku naaman. Kirjaimista ton sun hahamon taas niinku... Mä saan miettiä, että kuinka semmonen hieno niinku yrittää hymyillä, kun samaan aikaan niin kyrpiintynyt ja vittuutunut naama saate. Ja tässä on kaikkea muuta paitsi sitä, mitä mä haluan, Kossu. Vittu! Ai kato. Ja just kun se väri vaihtuu, niin mä saan ne kortit, missä ei oo sitäkään! Mennään vielä ympäri. Kiitos! Onko Jopen voitto? Todellakin. Ei ole!
Ei ole. Mitä Jope sulla on? Ei ole, mikä kuolo on huuto? Mitä kiitää? Et sä vittu kiitää? Au. Mä sain pidettyä mun pokkanikin oikein sen, joo, nyt mä voitan silleen niinku joo, selvästi, että joo mä häviän mukamas. Ja nyt mä näytän alkoholistilta. Näytät, kuulostat enemmänkin. Mitkä on tanssit? Mitä vitu tennistä te pelaatte? Hyvä, sitä loistava. Voi vittu, kiitos! Tästä mä maksoin 10. Tästä huutamisesta, kun TV sammuu. Tästä hauskuudesta maksoit 10 €. Ome pelottaa, kun RRC on ihan hiljaa. Mäkin on silleen, niinku, kun mä oon kaikista lähimpänä asun sitä vielä, niin se vaan se lähettää joku vitu murhaaja mun perään. Kuinka saa 20 kilsaa vai 10 kilsaa vai? Mä oon sun sängyn alla. Mä ei kun vittu niin, sä oot mun naapuri. Joo, voi. Mhm. Joo. Kossu, Kossu, näetkö sä mitä sä juuri teit mulle? Joo. Mitä jos ei? Ei. Siis voi pyhä vittu. Boom, bitch. Get out the way. Boom, bitch. Tuollasi järjoitsi seiska. Ei, yhtkö. Nyt se vihreä, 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 ei kakkosii. Vihreä, mutta ei kakkosii. Vihreä kakkonen, Erhard, jos sulla on se. Oh! Yes! Erhard! Oh, let's go! Voitanko ees? Tonks kossu voitti. Joo, mä joudan paskan. Kekee, Jooniksen pitää myös lopettaa nyt. No, mä voitin 2 kertaa, mä oon parempi kuin te kaikki yhteensä. Okei, me ei palata Jooniksenkaan enää ikinä. Mä voitin sokkona! Liket, mä voitin sokkona! Säätänä! Miksi?